Eli kun eilen puhuin vähän siitä ikonien tästä leviämisestä ja merkityksestä, niin mä ajattelin, että heitän sellaisen otsakkeen kuin, että ikoni haastaa katsojan. Eli se, että kun me täälläkin kierretään tätä, nähdään erilaisia ikoneja, niin siinä on silloin se oikeastaan semmoinen kahtialainen vaikutus pitäisi olla, että pitäisi pystyä pysähtymään sen ikonin äärelle, tai kun me pysähdytään sen ikonin äärelle, niin ruvetaan miettimään sitä, että mitä se ikoni oikeastaan tahtoo kertoa. Ja sehän on se, että mitä se maalari on ehkä tahtonut kertoa. Ja toinen on sekin tietysti, että minkälaisia tunteita se meissä herättää. Eli kertaakseen vuoksi lähdetään siitä, että tämä on se perusajatus siitä, että evankelista Luukas oli ensimmäinen ikonimaalari, joka maalasi Jumalan äidin kuvan. Ja se ajatus oikeastaan on siinä se hyvin kattava kaikkeen ikonimaalaukseen, eli kun sanat ja kirjaimet loppuu, niin jää kuva. Eli kun julistaja ei osaa pysty puhumaan sen kuulijan kieltä, eikä se kuulija pysty lukemaan sitä sanomaa tekstinä, niin silloin hän pystyy kuitenkin näkemään sen kuvan. Ja se kuva kertoo sitä sanomaa. Ja silloin tämä on se, mistä me voidaan lähteä liikkeelle. Eli tämähän on se haaste meille, nimenomaan meille uskonpuhdistuksen, reformaation kirkon ihmisille ja luterilaisille erityisesti. Kun me ollaan aina niin kuin opittu siihen, että on tärkeää se, että me kuullaan sitä sanomaa. Ja se sana herättää meissä uskon. Ja se, että on vielä hyvin, hyvin paljon puhuttu siitä, että kansalle annetaan oman äidinkielen mukainen raamattu ja siitä sitten luetaan sitä sanaa. Mutta sitten kuitenkin, kun ihminen ei ole pelkästään järkiolento, joka kuuntelee ja lukee ja tekee sitä johtopäätöksiä, vaan siinä on myöskin ne tunteet liikkuu mukana ja se tilanne, kokemus ja mitä me nähdään. Niin sen takia myöskin ikonimaalarit ja ikonit, niin niillä on myöskin sellainen tehtävä ollut ja on, että ne kertoo jotain sen kristinuskon sisällöstä, mutta ne myös haastaa sen kristinuskon sisällä olevan henkilön pohtimaan, että mitä se haluaa sanoa. Ja sen takia mä oon tähän nostanut muutaman ikonin, jotka haluaa olla niin kuin kertomassa jotakin tarinaa. Ja kun tässä nyt on näkyvillä tämä, eikö tämä ole aika kova haaste meille? Jos yhtäkkiä kysyttäisiin, että enkeli, kerropas minkä näköinen enkeli on. Ihan varmasti joku sanoisi, että joo, se on semmoinen läpikuultava valkoinen hahmo, jolloin kiharat ja vähän semmoinen naismainen, ehkä se on nainen ja leijailee paikalle ja kertoo jotain. Kuultava iho ja kaikkea tällaista. Mitä sitten näette tällaisen? Kuka ihme on väittänyt, että enkeli pitää olla vaalea blondi? Ihan oikeasti. Voidaankin ajatella näin, että tämähän kuvastaa niin kuin afroamerikkalaista. Jos enkeli tulee Jumalan sanansäätänä kertomaan Harlemin slummiin ihmiselle, ja ihan varmasti niin tapahtuu, niin ei se suinkaan blondina sinne tule. Kyllä se varmaan on enemmän tämän näköinen. Eli tässä tämän alkukuvan tekijä on ollut tietysti amerikkalainen ikonimaalari, niin hän on halunnut, että hei, pysähtykääs miettimään vähän syvemmin tätä asiaa. Ja tämä varmasti puhuttelee amerikkalaista ihmistä.
Ja sitten jatkaakseni tätä, Egyptin koptilaisen kirkon pyhä perhe. Taas jälleen kerran. Kun koptilaiset kertoi aikoinaan, kun sitten tämä kristinuskon sanoma levisi tuonne Etiopiaan, ja sitten ruvettiin siellä maalaamaan ikoneja, niin ei suinkaan he maalanneet sellaisia palestiinalaisia vaaleita ihmisiä, vaan tietysti ajatuksena oli se, että ne, jotka katselee sitä ikonia, ne eivät välttämättä ymmärtäneet, eivät varmaan kreikkaa eikä varmaan oikein sitä Egyptin koptikieltäkään. Mutta sen sijaan he saattoivat nähdä ja katsoa, että aha, tuosta perheestä puhutaan. Ja silloin, kun se perhe on saman näköinen kuin he itse ovat ja vielä vaatteetkin muistuttaa niitä paikallisia vaatteita, niin silloin he pystyvät ymmärtämään, että mistä on kyse. Eli me nähdään tässä tämä kristinuskon moninaisuus. Kristinusko ei ole siis pelkästään vain eurooppalainen ilmiö. Luojan kiitos. Vaan se on hyvin vanha perinne on myöskin tuolla Etiopiassa, eli Afrikassakin. Ja Afrikan kristillisyyshän on luultavasti noin 300-luvulta kotoisin. Hyvin, hyvin vanhaa. Eli en voisi vähän karrikoida, että vanhempia kristittyjä ne etiopialaiset on kuin me suomalaiset. Sitäkin kannattaa miettiä tämän ikonin ääressä. Eli nämä kuvastaa tätä. Ja samoin jatko. Eli tämä on niin kuin hyvin selkeä, kun me mietitään tätä kansakuntien eroa ja tätä ihonväriä ja muuta. Niin nämä kertoo paljon. Mutta sitten jos ruvetaan miettimään vähän laajemmin kristinuskon sanomaa, niin ikonien tehtävänä myös saattaisi olla pysähdyttää meidät miettimään tällaista. Eli katolilaisuudessahan on hyvin paljon puhutaan just nimenomaan Jumalan äidistä tai neitsyt Marjasta ja siitä, että hänen vaikutuksestaan. Ja aika usein pidetään Jumalan äitiä tällaisena henkilönä, joka todella niin kuin ymmärtää tavallisen ihmisen hätää ja myös tavallisen ihmisen ongelmia. Mutta silloin kun halutaan sen sanoa, että myöskin kristinusko pitäisi olla se voima ja se tekijä, joka haastaa meidän ennakkoluulomme, niin tässä tämä amerikkalainen ikonimaalari, joka on tämän alkuperäisteoksen tehnyt, niin hän on halunnut niin kuin herätellä omia maanmiehiä ja myös miettimään sitä, että pitäisikö meidän avata vähän sitä meidän ennakkoluuloisuuttamme ja käsityksiämme ruveta näkemään, että kristinusko on paljon monimuotoisempi kuvio. Eli ikoni voi myöskin olla murtamassa niitä muuria, joita me rakennetaan, eli kansanryhmien ja kansallisuuksien eteen. Eli tätä tämä ikonimaalari haluaa meille pysähdyttää. Ja sitten mennäänkö vähän hätkähdyttävämpää. Ilmestyskirjassa kuolema ratsastaa. Ei kovin yleinen aihe, mutta käsittääkseni me kaikki kuollaan joku päivä. Eli eräällä tavalla tämä ei ehkä olekaan pelottava, eikä ole tarkoitettu pelottavaksi, vaan ikonimaalarin ideana on ollut se, että pysähdyttäisiin miettimään. Onko se meidän elämä tässä ja nyt? Vai onko niin,
että meillä on myös joku tulevaisuus, jota me kutsutaan iankaikkisuudeksi. Ja ilmestyskirjassahan puhutaan juuri siitä, ja tässä tämä alkuperäisen kuvan tekijä on halunnut tällä eräällä tavalla, kun meillä on sellainen kuva, jollain tavalla pelottava kuva, että tulee niitä neljä ratsastajaa ja ne viikatet heiluu ja kaikkea tällaista. Niin mitä jos se ajateltaisikin toisinpäin, että ei se olekaan pelottava asia, vaan se on tosiaan se, mikä tapahtuu, mutta myöskin se saattaakin olla, että se on se, joka vie meidät siihen parempaan maailmaan, jota me kutsumme iankaikkisuudeksi. Eli ikonin tehtävänä on myös ei pelotella, vaan myös lohduttaa. Ja tämä on just lohduttava ikoni, kun puhutaan kuolemasta. Tärkeä asia. Sitten, jos puhutaan vielä, jatketaan ihmisen elämästä. Tämän taustasta sen verran, että tämä on harvinainen ikonimalli. Ja tähän kompastuin ikonimuseossa, joka on Tallinnassa. Ja tämän alkuperä on, että tämä on Venäjän vanhauskosten maalaama. Eli Venäjän vanhauskoset, heitä on yhä edelleenkin, että he on eräänlainen lahko tuossa Venäjän ortodoksissa kirkossa. Ehkä kuuluisin venäläinen vanhauskonen ortodoksi on Grigori Rasputin. Olette varmaan kuulleet hänestä joskus. Että voisin sanoa, että hän on todennäköisesti ollut mainettaan parempi. Siis hän oli vanhauskonen parantaja, munkki, joka omalla tavallaan kapinoi sitä yhteiskuntaa vastaan. No se sivuseikka. Mutta tämä ikoni, eli tässä on se Raamatun lause taustalla, että joka haluaa minun perässäni kulkea, hän ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Ja tässä otimme kuvan sieltä ikonimuseosta tästä alkuperäisestä teoksesta ja sitten eräs meidän pastorimme sitten käänsi minulle näitä, mitä täällä on näissä risteissä lukee. Ja täällä on kaikki vanhat kuoleman synnit ja kaikkea muita tällaisia. Eli siis julistuksen ajatus on siinä, että kun me elämme tässä maailmassa kristittyinä, niin meidän mukanamme myös kulkee ne erilaiset asiat. Me saatamme olla ylpeitä, saatamme olla mustasukkaisia, saatamme pelätä ynnä muut tällaisia asioita. Ja aika usein me ajattelemme sillä tavalla, että olisiko nämä niitä asioita, jotka haittavat tai estävät meitä olemasta kristittyjä, haittavat meidän suhdettamme Jumalaa. Niin tämä vanhauskosten ikoni haluaa oikeastaan sanoa, että hei, meillä kaikilla on erilaisia vaivoja, ristejä, mutta itse asiassa ne kaikki ristit on sitten loppujen lopuksi niitä, mitä me kannamme eteenpäin ja Kristus itsekin kantaa ristiä ja auttaa meitä myöskin tässä asiassa. Eli seuraamme ristinkantajana häntä ja viimeisenä päivänä sitten heitämme kaikki ristit Kristuksen jalkojen juureen. Eli tässä on hyvin tämmöinen niin kuin lohduttava sanoma, mutta hyvin puhutteleva sanoma niin sille ihmiselle, joka katsoo tätä ikonia. Eli hyvin oleellinen osa sitä venäläisen tämmöisen tavallisen kansan ajatuksesta, mitä se on, että kun elää siellä tavallisessa elämässä. Eli ikonien tehtävänä on siis pysähdyttää meidät. Ja myöskin se, että kun mä oon tähän kerännyt näitä erilaisia ikoneja, niin se, että nämä kaikki vähän näyttää erilaisilta, eli ne on pikkusen niin kuin erilaisia sen takia, ei sen takia, että se taiteilija, huomatkaa lainausmerkeissä taiteilija, ikonimaalarin taidot ovat erilaisia, vaan sen takia, että nämä on pikkusen eri kulttuureissa syntyneitä
Ja eri kulttuureihin kuuluvat ihmiset on maalannut näitä ikoneja sen oman kulttuurinsa katsojille. Ja tarkoituksena on ollut kertoa heille jotain sanomaa. Eli sen takia tämä ikoni myöskin, puhutaan siitä, että se haluaa pysähdyttää katsojansa. Ja sitten ehkä muutama sana tuota ikonin maalauksesta. Eli sehän on prosessi. Se nyt kun katsoo näitä kaikkia, niin näissähän on ollut se idea, että se ikonin maalari, kun meillä varsinkin tässä luterilaisessa Suomessa ja varsinkin tässä Auroran ikonimaalauspiirissä, joka on näitä tehnyt, on se vapaus, että saadaan sitten maalata sellaisia ikoneja, mitä me haluamme. Niin sehän on prosessi. Jokainen maalari, kun se rupeaa miettimään, niin sehän tulee siihen, että hän törmää kuvaan. Eli se kuva voi pysäyttää, niin kuin tässä on Kristuksen kuva. Että ton minä haluan maalata. Mutta se on myös hyvä, että se meidän ajatuksemme on myöskin se, että vanhastaan opetetaan niin, että ikonin maalari kuvittelee valitsevansa ikonin, joka maalaa. Mutta todellisuudessa onkin niin, että se ikoni valitsee maalarinsa ja siihen sisältyy silloin se sanoma. Eli niin kuin tässäkin, niin se vanhauskonen ikonin maalari, niin hän on kokenut sisäisen palon siitä, että hänen täytyy maalata tämä ikoni, jotta hän voisi kertoa tämän ikonin avulla niille ihmisille, jotka ovat hänen ympärillään, mitä Jumala tahtoo kertoa hänelle ja muille. No sitten seuraava vaihe on se, että siitä tehdään pohjapiirros. Mulla on pieni sivuajatus tässä, että jos joku haikailee ikonin maalausta, niin mä yritän selittää, että ei tää ole niin yksinkertaista, että te kuvittelette. Ja sitä tehdään pohjapiirros. Sitten riippuen henkilön taidoista ja kyvyistä, tämä pohjapiirros, joka se voidaan jopa kopioida tähän näin. Jotkut tekevät sen vapaasti kädellä, jos on hyvä piirtäjä. Siirretään sitten kalkitulle lankulle, ikonipohjalle. Eli se piirretään siihen. Ja sitten huomaatte, että siinä on pohjapiirros. Eli tämä sitten, kun on saanut enemmän tai vähemmän aikaa kulumaan tämän tekemiseen, niin sitten sitä ruvetaan maalaamaan. Valitettavasti minulla on tässä vaiheessa, mä pystyn tämän valmiimpaa näyttämään, mutta niistä alkaa sitten syntymään se, että ideana on se, että maalari pysähtyy sen aiheen äärelle ja hän on jo monta kertaa miettinyt näissä kaikissa sitä, että tuleeko tästä mitään, kun hän maalaa. Eli nämä on semmoinen puolen vuoden urakka, joillakin voi kestää vuodenkin. Eli se idea on myös, että se henkilö itse sen oman persoonansa kautta antaa sen omasta itsestään sille ikonille. Eli jokaisessa näissä ikonissa on mukana sen maalarin persoona. Että vaikka tämä kuva on niin kuin määritelty niin kuin tässäkin, niin se missä se näkyy, se oma kynänjälki on siinä, että nämä värit, ne jokainen sitten voi itse yrittää laittaa siihen. Eli ikoni on aina toisinto, se ei ole kopio. Kopio on yksi yhteen. Toisinto on se, että se pystytään selvittämään sen ikonin alkuperä. Eli että se on niin kuin samanlainen, samantapainen kuin se alkuperäinen teos. Ja sitten se ikoni valmistuu joku päivä. Näissä voi olla tuommoinen 10 kertaa, kun vedetään maalia päälle.
Ja sitten se jonain päivänä valmistuu. Ja sitten se annetaan jollekulle. Täällä ei ole yhtään ammatillista ikonimaalaria, eli sen takia nämä eivät ole myynnissä. Ja idea on se, että harrastelija-ikonimaalit ovat hyvin nihkeitä. Eli jos soitat jollekin ja kysyt, että tarvitsisi saada yksi ikoni, niin siellä voi tulla muutaman kerran niellä sua, että noin, onko mulla puoli vuotta tästä eteenpäin aikaa. Ja toinen asia on, että jokainen näistä ikonista, mikä täällä on maalattu, niin siinä on kaksi asiaa. Se henkilö itse on kokenut sen, että se puuttelee häntä ja haluaa sen maalata. Ja toinen asia on se, että hyvin moni näistä, kun se ihminen on maalannut, niin hän on ajatellut, että hän tämän ikonin just antaa jollekin. Tosin on sellaisia, jotka sitten panttaa niitä ikoneja työhuoneessa, kuten eräs nimeltä mainitsematon, mutta siis puhun itsestäni, mulla on työhuoneessa rivi ikoneja. Mutta se on eri asia. Eli jos, vaikka se olisi sen ikonimallan itsensä maalaama tai joku ostanut ikonin, lahjoittaa teille ikonin, niin yritän sitä sanoa, että se ei ole siis mikä tahansa maalaus, vaan siinä on myöskin se tunne mukana. Että se lahjoittaja on ajatellut juuri sinua ja silloin kannattaa sen, kun saa sen ikonin, niin katso, mikä kuva siinä on, mitä se tahtoo kertoa se kuva, että onko siinä jotain, mikä voisi opettaa, pysähdyttää, mietityttää. Eli ikonilla on sanoma. Ikonimaalari kertoo sanomaa, ikoni kertoo sanomaa ja se, joka sitä ikonia katsoo, niin hän toivottavasti on valmis ottamaan vastaan sen sanoman ja miettimään, että puhutteleeko se minua juuri. Eli toivottavasti en nyt tappanut kenenkään halua maalata ikonia, mutta yritin olla inhorealisti tässä näin. Jos mä vielä jatkan tätä inhorealismia, että mä esimerkiksi ja minä ja moni muu, kun me maalataan ikonia, kun ne on temperavärejä, ne kestää aina nämä kerrokset, niin jotta siinä ei olisi liian hätäinen, niin sen takia tehdään yleensä kahta ikonia yhtä aikaa. Koska siitä vasta sotkua tulee, jos on vetänyt tämän kerroksen päälle ja rupeaa sitten märälle maalille maalaamaan, niin se on grande katastrofe. Eli sen takia sanon sitä, että pitkällinen prosessi on kahtialainen. Aina se maalari itse prosessoi sitä ja todennäköisesti miettii, kenelle hän sen antaa. Ja vastaavasti toivon mukaan se, joka saa ikonin, niin osaa arvostaa sitä ja sen sanomaa. Ja varsinkin sitä, kuka sen on antanut. Että hän haluaa puhutella juuri sinua. Mä nyt pidin teille saarnan tässä, mutta toivottavasti pystyn vähän niin kuin avaamaan tätä, mitä me nähdään tässä ympärillä. Ja sen verran nyt haluan sanoa, että kun katsotte näitä, niin nämä on kaikki sen verran uusia, että nämä on 1,5 vuoden aikana maalattuja. Eli nämä on tämän korona-ajan tuotteita. Eli jokainen ikoni on antanut henkilölle sitten sen yhden matkan eteenpäin, että ei ole täysin joutunut epätoivoon tämän koronan aikana. Eli sitäkin kannattaa arvostaa.